Mitä minä äsken sanoin, Henri? Että huomenna on vapaata ja saadaan jäädä kotiin katsomaan TV:tä ja syömään karkkia. Ei, sanoin, että huomenna on urheilupäivä. Mitä? Ellei sitten sattuisi satamaan. Urheilupäivä! Vikki, tekki, sekki, sakki, jikki, jakki, sekki, puupaa, mukki, makki, tokki, takki, dikki, dakki, nakki, duudaa. Henri tanssii sadetanssia. Hai, mukka. Minä olen uhri. Et sinä ole uhri. Nyt mennään nukkumaan. Molemmat pojat. Tule Henri, huomenna on urheilupäivä. Ei ole jo sataa. Minä vihaan urheilupäiviä. Ihan tyhmää ja pitää olla shortsit. Aamiaiselle! Enkä minä ikinä voita. Henri! Atsu! Inhoan perhoseakin. Olen niin ylpeä pikku-urheilijastani. Voitat varmasti taas sen kananmunakilvan. Voi Henri raukkaa. No tuskin se niin vakava on. Minä en varmaan voi mennä tänään kouluun. Vatsaan sattuu kauheasti. Luulen, että minun pitää mennä sairaalaan. Hyvänen aika. Toivottavasti sinua ei leikata. Leikata? Henri, me molemmat tiedämme, että sinä vain esität. Yrität vain vältellä koulun urheilupäivää. Älä välitä, Henri. Ei se mitään, vaikka taas häviät kaikessa. Äläkä yritäkään päästä kotiin kesken päivän. Neiti Söpönen sanoi, että tärkeintä ei ole voitto, vaan se, miten kilpailee. Ei saa olla tuhma, Henri. Kas noin, Pekka. Kananmunat on keitetty. Mennään nyt kampaamaan tukka, että näytät hienolta, kun saat palkintosi. Nerokasta! Karkit eivät ole terveellisiä, Henri. Minä olen treenannut 400 metriä eikä ole syönyt karkkia kuukauteen. Ei karkkia kuukauteen! Sehän on mahdotonta! Ei ole, jos on tahdonvoimaa. Joo. Tämä nami mahtorahe on niin tosi hyvää. Ai, nami. Mun suosikki karkkeaa. Otan nyt vaikka yksi. Kolmijalkajuoksu alkaa pian. Kolmijalkajuoksu on alkamaisillaan. Missä Pariisi on? Maija, sinä olet Henrin pari tässä. Mitä? Äkkiä nyt, kilpailu alkaa. Paikoillanne! Minä määrään ja haluan voittaa, joten teet juuri niin kuin minä sanon. Paikoillanne! Eipäs, minä haluan kotiin, joten sinä tottelet minua. Niinkö luulet? Saatpa nähdä. Tänne päin! Eipäs kun tänne. Näin sitä mennään. Henri! Lopeta heti!
Kas näit, Maija. Eipäs voitettu. Nyt riittää. Tämä kilpa keskeytetään. Ja Henri, sinä hirveä poika! Jos luulet, että lähetän sinut kotiin, olet väärässä. Sinä pysyt täällä koko päivän. Muut tulevat minun mukaani. Tämä vielä kostetaan, Henri. Se urheilupäivässä on pahinta, kun on ihan pakko kujeilla. Älä hätäile, Ted. Munat on keitetty koviksi. Valmiina! Paikoillanne nyt! Tämäkin kilpailu keskeytetään, eikä kukaan liikahdakaan ennen kuin tiedän, kuka raat kananmunat toi. Opettaja, minä en voi valehdella. Niin? Pekka ne toi. Kaikki paikoilleen päivän viimeisen kilpailun 400 metrin juoksuun. Tällä kertaa voitan sinut, Henri. Ketä se nyt muka kiinnostaa? Ihan tyhmä juoksu. Se on sun ongelma, Henri. Sinä et välitä mistään. Sen takia sinä et koskaan voita. Tuo ei kyllä ole totta. Paikoillenne! Ja jokaisen kilpailun voittaja koko maailmassa on Henri! Valmiina! Hei Henri, lyödään vetoa sun vika vaahtoraa, että minä voitan. Vaahtorae! Vaahtorae! Eureka! Nyt keksin! Karkkeja! Nyt! Hei! Haluaako joku karkkia? Karkkia! Tsemppiä, Henri! Sinä pystyt siihen! Hei! Al! Al! Viimeinen vaahtorae! Tulossa! Ota pois! Sinähän halusit sen! Yes! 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 Hienoa, Henri! Juoksit koulun 400 metrin ennätyksen! En voi mennä sisälle. En voi sanoa äidille, etten voittanut mitään. Äiti pettyy niin hirveästi. Kuules, Nynny, ota tämä. Mutta tämä tässä on sinun. Ei ole. Tämä tässä on minun. Tuon munakilvan palkinto. Sinä otit sen. Kilpailu hylättiin. Palkinto jäi yli. Se on sinun. Oh, 2 viikon viikkorahoja vastaan. oh, oh. Selvä. Pekka, tiesin, että voittaisit taas. Henri! Voi, Henri! Hienoa, hyvä pojat! Ihan niin kuin Pekka sanoi. Tärkeintä ei ole voitto, vaan se, miten kilpailee.